ministerimallin Pemarin kanssa kisataan tänään. Joo, se on just näin. Mikäs tämmönen pitkä Pemari nyt sitten on? No siinä on tosiaan 740 LE, eli Langin malli ja hybridi ja 4-sylinterinen 2 litraa ja sitten tietenkin sähkömoottorilla. Mikä verran siinä teho on? 325 suunnilleen ja sitten vääntö on niin 500 about. Ihan hyvät lukemat ja ilmeisesti täysin vakiokampe. Joo, sitä ei ole sörkitty mitenkään. Parempi se ehkä on, ettei räplää sen enempää, niin pysyy ainakin luotettavana. Niin, ei tarvitse pajalle mennä sitten. No niin, nimenomaan. Ja ilmeisesti 4 pyörällä vetää. Joo, X-Drive on. Ja automaatti. Kyllä. Varmaan tarjoaa aika pehmeät ja mukavat kyydit. Joo, niinhän se on. Maantiedeauto. Kyllä, kyllä. Ja varustelista on varmaan kohtuu kattava myös. Varmaan on niitä enemmän kuin hevosvoimia. Aivan. Tänään pitäisi Fiattia vastaan kisata, niin mitäs luulet, että siinä tulee käymään? No joo, hänellä on varmaan etuna se, että auto on huomattavasti kevyempi, mutta ehkä mulla on sitten taas etuna, että tää on automaatti ja ei tarvitse vaihteita silleen niin paljon miettiä, että siinä voi tulla jotain vääriä vaihteluja sisään tai mitä onkaan. Että. Kyllä, eiköhän siitä hyvät kisat saada aikaiseksi. Joo. Ei muuta hei, kun tsempit päivän vetoihin. Jees, kiitos.